Aion esitellä kaikki mun shit. Ekana Talmo. Talmo jota mä sanon Juloksi. Ja se on mun tallella Julo. Mutta joo. Sitten mä sain mun kaverilta Windin. Windy on todella söpö. Oikeasti niin söpö. Ja pidempi kuin Julo. Sitten heillä on 2 vasaa, hirvipihvi. Ja toinen. Mä en muista ton nimeä. Tää oli karamelli. Ja toi oli hirvipihvi. En tiedä näiden oikeita nimiä. Joo. Sitten este, jonka mun kaveri on tehnyt. Sitten mitä mä voisin näyttää? Ai joo. Milja, joka on oikeasti... Mä en muista sun nimeä, mutta tää on mun tallella Milja. Se on todella söpö. Ja kommentoikaa, jos te haluatte lisää Slice-videota. Sitten Lime. Lime on puni. Ja mä ehkä saan ruveta harrastamaan ratsastusta. Tässä on yksi mun heppa, mä en muista tämänkään nimeä. Sitten mulla on pikkuelli. No, on harvinaisia. Sitten mulla on tää prinsessa. Tän nimi on prinsessa. Kanssa mun yksi kaveri, jonka antoi mulle Windin, niin se antoi mulle kanssa tän. Sitten tässä taisi olla kaikki. Mä siis treidasin Windiin ton mun yhden pullean ponin. Joo, mut moikka.